Iltapäivää MTV-uutiset livestä. Espoolaisen koulun pihalla kesän lopulla tapahtuneesta tapon yrityksestä on saatu lisätietoa. Asiassa on annettu tuomio perjantaina. Väkivallanteko tapahtui Espoon keskuksessa Hösnarin puiston koulun pihalla ja sen taustalla olivat päihdekauppaa koskevat erimielisyydet. Hei, Esti, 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 Seaway, 26. Mä en tiedä muusta. Hey. Sentin season. Jos ne tulee meidät tettiin, pistän ne juokseen lenkkiin ympäri senttiin. Jos sä näet mun jengi, ai, aiot sä etää frendiin. Kos jos saa senkin, mä stabbaan senkin, eikö sä välttään selvii? Shia ei tuuril henkii, shlähti äidimme mentii. Haun lisää tili, mut haluu lisää nimi, mun saa laittaa bladeen. Minimum kas, kun mä laitan reikiin, minimum tapo yritys keissiin. Kos mä en laita reisiin, mä laitan feissiin, taivaat teisiin. Sen takia ishai paitaa reikiin. Ruksat paikkaa teiniin, ain ku AP kattoo peiliin. Se saa flashback, ei se haava, samalla kun pyhi mun Rambo. Yritti pyyhkii virnet pois mun naamast. Hymyilin samalla lailla oikeudes, kun ne kuvailin mun tekoraaks. Muistan, kun se pääs sairaalas. Ne piski mut lehden kanteen. Kun aurinko laskee, chanssi et jääkin laskee. En osaa laskee, kuin monta kertaa ollu suspect. Bro, they send that, sen mei lahtee. Selvis syyt, kun oli sellis ski. Mä mietin, miksi mä lopetin kahteen. Jos ne tulee meidät ettiin, pistän ne juokseen lenkkiin ympäri senttiin. Jos sä näet mun jengi, ai, aiot sä etää frendiin. Jos saa senkin, mä stabbaan senkin, eikö sä välttää selvii? Shia ei tuuril henkii, shlähti äidimme mentiin. Jos ne tulee meidät ettiin, pistän ne juokseen lenkkiin ympäri senttiin. Jos sä näet mun jengi, ai, aiot sä etää frendiin. Jos saa senkin, mä stabbaan senkin, eikö sä välttää selvii? Shia ei tuuril henkii, shlähti äidimme mentiin. Vaan yks nimi, vaan yks nimi, ketä sulla sun Rambos. Rambo ai mun kannos, se ollu keuhkois ja ollu rangos. Ne puhuu eurois, ne ollu bandas, ne ollu häpsis, ne ei tiedä saldos. Rupesi häpsis, tilastot kasvo. Sai AP ensiks ki, missään bladein sentil siit. Mut onneks sai se friendin ki, siellä CC dippaa sen silti. Selvis siit, se oli sentis ki, sen toki olin sellis ki. Jos oisin saanu fendin ki, oisin dippannu senkin nii. Ne puhuu niin paljon netis, mut miks ne puhuu siellä? Ketä sä muka etit? Mä en oo nään, se on Kirsti tiellä. Ketä sä muka etit? Mä en oo nään, se on Kirsti tiellä. Me ollaan nähty nyt vieläkään. Jos ne tulee meidät ettiin, pistän ne juokseen lenkkiin ympäri senttiin. Jos sä näet mun jengi, ai, aiot sä etää frendiin. Jos saa senkin, mä stabbaan senkin, eikö sä välttään selvii? Shia ei tuuril henkii, shlähti äidimme mentiin. Sentin season.